alussa Ryskä loi maailman. Ryskä sanoi. Start server. Ja serveri tuli. Kauan aikaa sitten Odini yhdisti maailmat. Hän heitti heidät vihut kaikki päälleen 10. maailmaan. En mä ehdi mukana. Kentaurit. Jotain. Mä arvasin, ettei tarvi oikeesti perehtyä tähän peliin, kun Ryskä kuitenkin kertoo niin hyvin. Joku kotka toi Ryskän uuteen maailmaan. Nyt joku kotka tuo mut tänne maailmaan, jätket. Tää on niinku ois pupkissa, pitääkö hypätä tästä? Ilmeisesti Voltti tai joku Foodora-ilmoitus tuli tohon. Fantasia Pizza on saapunut. Tää näyttää sairaan hyvältä tää peli. Niin näyttää. Ryskänen! Oot se tässä, moi! Moro! Moro, Peetu. Moro, man. Moro. Ei toi mikään kotka kuin ihminen, jolla on siivet. Ai ja. Siellä on ihminen sisällä. Neuvokkaat rotat oppivat heti uuden maailman tavoille. Hei, hyppikää. Oi, hei, skill improved jumps. Niin. Hyppimistä saa expaa. Joo, hakatkaa. Tästä on myös tää level uppaus hakkaa, frendiä. Eikä. Mulla. Ui vittu. Tää muuten kantaa uutisia, tää tyyppi. I am hugin. En määrä mitä tässä nyt. Jätkät kattoo minua ja kunnioittaa siinä. Hyvä. Selviytyäkseen Valheimissa rottien oli tehtävä suuria uhrauksia. Kuunnelkaa nytten nyylät. Mä luen suoraan tästä. Tässä on Sacrificial Stone. Teidän pitää uhrata joku pelaaja, jonka nimi alkaa P-llä ja loppuu uuhun tähän. Ruho. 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 Nyt on jäänyt kyllä matikan tunti, eikö äikän tunti. Maailma oli täynnä uutta ja ihmeellistä. New item. Niin mitä pitäis sä kerätä jotain kändejä ja kehittää omaa hahmoa vaan? Joo, siis tää on niinku aikuisten minecrofti. Crofti. Crofti. Lara Crofti. Hei, mikä? Hei, tuolla on vihu. Joo. Kattokaa, täällä on liskoja, nyt mennään hakkaan. Noni. Joo, Ruho on mehän beitiks. Näkki. Oho. Se on näkki. Hän ottakaa ei beittää. Ottakaa se 300, niin minä hakkaan tää. Hänellä on vittu paksut käsivarret. Nui. IG-kuvassa konfirmi. No vittu. Mä tuhosin se. Älä hakkaa, kun on larppi meininki. Joo, vähän tulee kyllä huono fiilis tästä, kun pitää eläimiä mykyyttä. Voihan mä hakata sutkin pizza. Tää saa sitten PvP:n päälle. Siis saa PvP:n päälle. Joo. No mitä vittua? Sori. Täällä on tämmönen kaulis tässä takaisin metsässä. Hei kaverit, tulkaa. Täällä on kaulis. Mun pitää hakata sut nyt ihan kouluttaakseni sinua. Älä potkase, se säikähtää. Hei nyt tulee örkki vittu, pizza sunkin. Oi niin tuleekin. Oi saatana. Ai, älä minua lyö. No en minä hakka. Tuhoaminen on helppoa, mutta rottien on opittava myös rakentamaan. Jos saa puuta ja kiveä, niin voi tehdä siitä jonkun työkalu. Most items must be crafted, however due to your recent departure from Milfgaard. Milfgaard? Stone axe out of wood and stone. Eli nyt meidän ykköstehtävä on etsiä puuta ja kiveä. Ykköstehtävä, Peetu. Saat lämää ihan täysin, meikä suojaa. Ai sua. Juu. Ei sillä! Okei, mitä tää tarkoittaa? Nousko sun blokki experience? Lyöpä muakin. Joo, uutta vaan. Anna vaan. Kattokaa hakata nyt mut kunnolla. Oh, vittu, miten nous oikeesti. Ui, miten sä? Anna tulla loppuun asti nyt. Levuteta. Ei sä kuolet. No lyö, mitä tapahtuu. Ryskän muistolle. Ei. Elämän ja kuoleman realiteetit alkoivat valjeta rotille. Vastedes peli tulisi ottaa haudan vakavasti. Tää polttohauta olisi Ryskälle. Oi, sori, se oli vielä lähellä. Tuhotteko te minun arkun siellä? Tää hauta. On se täällä, on. Joo, me nähdään hautakin. No mutta häpäisittekö te sen? Ei, päinvastaan kunnioitettiin sitä. Juu. Hyvä. Voisitteko nyt keskittyä, saatana? Et kyllä tässä mulla vähän ottaa takapakkia. Ui, vittu. Sori, meikä vaan nuin. Mulla on 4 HP taas, vittu. Siis kun tässä on tää ongelma, kun me hakataan niinku yhdessä jotain tyyppiä, sit mulla on joku tämmönen pesäpallomailla, mä vaan hakkaan menemään, niin se osuu teitä aina. Ja vielä pesäpallomailla. Ruho hajaantui erilleen muusta ryhmästä. Hän päätti kokeilla metsästämistä. Älä mene, fuck you. Myös veljekset harjoittelivat uusia taitoja. Okay. Hei, skill improved, kato! Peura! Hei ja jäi! Mulla tuli vähän semmonen fiilis, että tästä tulee ehkä pizzan pasifisti haaste. Tästä tulee Ruhon niinku ensimmäinen dinneri, elikkä pitäis saada toi peura. Hei, mitä vittua mä kuolen tänne? Mulla menee vettä. Mitä? Älä kuole. Mä uin ja mä menetän helaa. On aika hyvä peli. Meneekö tossakin? Okei. Okay. Kattokaa, meikä kuoli. Sulla ei ollut uintiskilliä vielä, ihan sale. Ui saatana. Peetu päätti olla hyödyksi. Mä hakkaan nyt puita. Ja Ruho päätti olla hyödytön. Tule sika. Minä kuolin! Meikä poimii täällä vattuja. Tässä voi syödä ja silleen saa helaa takas. Hei, mä pääsin uudestaan haastaa sen saman sijaan. Joo. Noniin. Pasifisti haaste. Building a bed. Tässäkin voi tehdä bedin. Bedin. Eli bedin suomeksi. Käytä puu mihin? No vittu mieti.
Nuori Peetu löysi saarelta asutusta. Kyllä muut ovat nyt ylpeitä. Mä löysin jotain taloja. Täällä taloissa on chestejä, täällä on rahaa. Hei, meidän piti mennä yhtä matkaa, Pelle. No. No. No joo. Läppä oli. Ai. Riimukivi. Metsästä hänen sukulaisensa. Täällä on tämmönen kivi, joka haastaa mut ilmeisesti peuran metsästämään. Ei, nyt tää tulee joku yö. Niin, nyt sisälle. Peetu, missä se on rakentama maja? Siinä on joku valmis maja, en mä sitä ole tehnyt. Drive back to darkness. Siis onks tässäkin joku, että öisin? Niin. Jos on pimeä, niin kuolee vähän niinku siinä yhdessä toisessa pelissä. Mineessä. Ei vaan siinä. Siis kuolee. Sinä löit minua. En. Kuolit sä? Miksi sulla on hymyä äänessä, Peetu? Koska muistit yhden läpän jutun, mutta siis en mä... Voi juma! Jätkä, nyt tähän majaa. Kyllä, tähän ryskän luista majaa. Pystytään jotenkin tähän niinku nuotiota joku semmonen. Niin pystytään varmaan, jos meillä on puuta. Mulla on puuta. Tulkaa mun luokse, täällä on talo. Hei, täällä on sänkykin vittu. No petaa se minulle valmis. Onko toi nyt joku elämänpuu suoraan jostain vanhoista mytologioista? Mitä? Onko toi puu, joka tuolla taivaalla hohtaa? Kattokaa ylös. Niin onko toi nyt semmonen elämänpuu? Semmonen mikä, Yggdrasil? Mikä sen nimi on? Sanokaa. Ui juma, onpa siisti. Huhhuh. Täällä on, ai no joo, ei sitä kannata sytyttää tulee. Hei, tuot tulee nyt semmonen mörkö. Tämmönen puuörkki. Hei, kato täällä. Hyi saatana. Shamaani. Pala. Harmaa kääpiö. Sieltä tulee toinenkin. Niin vittu, minä on kusessa. Toi on ihan sikakestävä toi shamaani, ettei nyt sitä voita. Voitetaan, kun hakataan vaan. Meikä kuoli. Peetu, tuut sä hakkaan mukaan, shamaani on oota, kohta meidän. Oota, itekin. Mä tuun. Älä kuoli. Mä kuoli, hei. Vittu, ketkä ei oo kuollu, minä. Me. Ainoa, joka on capable of. Moi, Peetu. Ainoa, joka ei tullut reidaan. Terve, Ruho. Nyt jätkät lähetti. Mitä vittu, tulkaa nyt pois? Älkää tuoko tänne shamaania. Peetu taistelee niin urhoollisesti, niin pakkohan tässä on itekin tulla vähän. Joo, joo, me voitetaan se. Okei, okay, okei. Okay. Pitsa, onko tämä hakkaaminen sun etiikkaa vastaan? Tää. Se hyökkää, niin meidän on pakko puolustautua. Ei, koska ei me tätä niinku ruuaksi, vaan tää hyökkäs meidän kimppuun. Ei se oo. Niin totta, tää on aggressori. Antakaa vikalyönti mulle, niin mä levuutan. Vitun pelle. Noin. Sitten no harmaa niin, kääpiä. Levuutahan lisää tätäkin. Oi, sori, Ruho. Ei mitään. Vittu. Vielä viimeinen. Oi, me katti siitä. Oi. Ai, ai. Kovaa. Ottakaa, mä otan kissan pois koneen päältä. Musta metsä. Hei, tässä on Peetu sulle alue, missä voit laiduntaa. Hei, mustasta metsästä mä löysin uuden harmaa kääpiö. Voisiko se mennä tonne sisään? Se olisi hauskaa minusta. Sitten kun aurinko nousee, niin saat liikkua. Älkää menkö, se on Peetu alue. Okei, okay. Voisiko tää harmaa kääpiö tulla vaan... Mä löin täällä harmaa kääpiö. Au. Oi, sori, mä löin vähän ruhoakin varmaan. Yön vaarat opettivat Rotille kantapään kautta, kuinka vaarallinen Nilfgaardin metsä saattoi ollakaan. Eiku Nilfgaardin. Rotat päättivät olla valmiina seuraavan yön koittaessa. Niin nyt anna kiviä mulle. Hei, tossa on toi. Siis tämmönen urospeura. Tulkaa tänne, unohtakaa nyt peurat. Joo, joo. Kahtokaahan jätket, kahtokaa. Miks sä teit sen tähän, etkä tonne mökiin shelterin eteen, minne se olisi pitänyt tehdä? No tähän me rakennetaan. Siis meillä pitää olla shelteri, jonka edessä on tulipaikka, niin meillä on niinku yöksi suoja. Niin, no tässähän se tulipaikka, että aletaan shelteriä rakentaa. Työ ei, jumala, kun tässä on kaksi shelteriä vittu valmiina tässä. Onko nää shelteritä sun mielestä? Ryskä, oletko sinä arkkitehti? Can't use raw meat on fire. Mitä? Mulla on lihaa, mutta mä en pysty paistamaan sitä tosiaan. Kokeillaanpa sitä. Käytä raaka liha mihin? No tähän. Oi! Peetu. Peetu sai nuotion hajottamisesta syyt niskoilleen. Rangaistukseksi hänet lähetettiin metsään hakemaan lisää polttopuita, mutta metsässä odottikin yllätys. Hyi vittu! Mikä helvetti? Mitä? Täällä on joku peikko. Varokaa Ruho. Mikä peikko? Tossa! Oh, se on vittu iso peikko! Se on ihan jäätävä kokonen. Hyi. Ui vittu, se heittää kiviä, jotka on mun kokosia. Kesy tässä Ruho. Hui helvet! Rauhoitu, peikko, rauhoitu. Älä on noin vihane. Siis kun mä kuulin jotain ihmeen ääntä tuolta. Ei vittu! Ei jumalauta, joku vittu villisika tappaa meikät oikeesti. Kuka sen suututtiin? No se tappoi minuut. En mä tiedä mistä vitu villisioista. Ai! Hyi saatana, se on nopee! Voidaanko me... Niin on! Nyt ihan pien vinkki, jätkät. Mitäs varmaan tehdä nyt niinku oikeesmoinen kämppi? Niin. Täältä löytyy puuta, ynnä muuta. Jäi! Ryskä jää. Vittu ykkösellä päähän veti tuo peikko. Joo. Meikä craftaa nyt Stone Axe viimeinkin. Vittu nyt let's go. Ei tarvi enää pelata. Missä sä oot peikko? Tuhokse. Niin, jätkät. Juu. Ai. Voi vittu. Nyt keskitytään jätkät. Ruho, mitä sä teet? Mä tuon tän peikon meille. Ai tuot peikon. Miksi tuot? Se on kaveri. Vittu. Miten mä otan tätä ruuat pois? Ai, minä en tuu. Vittu, Peeto on kyllä häsleriä. Mistä te oot? Nuotion luona niinkin. Onko tämä hyvä paikka rakentaa nyt majaa?
Ei vitun ruho. Mitä? Ei vittu, se tuo sen karvapersen tänne. Joo, hei. Mä nimesin sen ryskäksi. Hei vittu, oikeesti. Tällä on oikeesti kunnon karvanen perse. Niin, niin on. Mä en mennä vitsiä vähän. Oho, meikä mitään. Kuoli. Peetu. Ui juma, meikä soi kaiken. Vittu, mä vihaan teitä jätkät. Kuunnelkaa nytten. Ui, kissa tippu syliin, no niin. Ootko mä vien kissan pois tätä kissaa? Joo, vie, saat anteeksi. Mutta ruho, oikeesti, vie se trolli mahdollisimman kauas, että tuo ei tuu rikko tätä meidän leiriä. Vie se pois! Vittu, vie se pois. Ryskä junior. Ei, stoppa Peetun! Mut nyt se on tyytyväinen, kattokaa, se leppy. Miks mä kuolin? En mä tiedä, jotenkin yhtäkkiä se vaan katosit. Pitsä älä sille. Tuo sitä tänne. Siis mä halusin tulla sovittelemaan tätä, kun mä sanoin, että hyi mikä karvaperse, niin sillä on kyllä ihan kaunis karvanen perse, että kaikki eri karvotuksella ja eri muotoiset perset on ihan ok. Niin siis kyllä. Se on ihan totta. Pyökin siemenelle ei juu ilmassa. Oho, se tippuu. Tää hakkaa näitä puita täällä kovaa. Meikä luuttaa ja se hakkaa. Mä tiimiin. Niin, se on kaveri. Okei. Ei vittu, tää puu kaatui mun päälle. Ai vittu ja mun päälle kanssa. Niin. Kuka on helvetti? Peetu. Peetu sai puun kaatumisesta syyt niskoilleen. Rangaistukseksi hän sai seuraavan tehtävän IGL:ltä. Vittu, niin. Tee semmosen hökkelin ulkopuolella campfire. Tästä on katto mennyt paskaksi. Pitää helvettiä. No ruho rikko. Joo, se peikko riehu siinä. Joo. Peikko. Ruho. Mulla on nyt workbenchin. Joo, ja se pitää laittaa katoksen alle. Kumpi näistä on ehjempi katos? Hei, mä korjaan tän talon. Au, ai. Siellä on ne mehiläiset. Ai niin, tää on tää mehiläis. Pitääks toi tuhota toi vesä? En mä haluis tuhota sitä. Mehiläisfarmi, mikä tää? Mä en somehow haluis niinku satuttaa nyt mehiläisiä. Mulla on kipinä vuoro. Ai niin, täällä on siellä on niitä mehiläisiä. Joo. Syöhän vähän, sulla on vähän helat vähissä, hei. Ja miten mä voin? Ihan hyvin sä voit, mutta helat on vähissä. Vittu. Ne hengailee tuolla meidän katolla. Kovia kovia. No niin. Pitsä, sulla on perseessä tuo hautakivi. Perseessä. Näettekö tuo muut samaan? En. Mitä? Pitsä jaloissa on se hautakivi mukana koko ajan. Ihan hyvä. Valmiiksi. Kuka tässä on kyykyssä? Mitä helvettiä? Peetu, pitikö näyttää ajoissa pois tästä? Joo, piti. Mulla ei enää sun nimeen päällä tuota nimeä jostain syystä. Ei vittu, Peetu auta. Miten ne sai pois siitä? Heitä. No se on koalia jo. Menikö teidän ruoka vähän? Se palaa niinku hiileksi tuo ruoka, kun myös hetkinen. Sitä. Hetkinen, ryskä. Mä hommasin no. Meille vaivalla lihaa. Minä hommaan sut vaivalla, kuule elevettiin täällä. Älä! Mulla on läiskimisääni. Mä katsoin vähän lämpöä tosta nuotiosta ja silti lukee feel cold. Suojatkaa minua, nyt on tosi tärkeä tehtävä teillä ihan oikeesti. Joo. No? Ui vittu. Jatka. Oi, se ei ollutkaan. Oh. Ei jumalauta. Näytti vaan. Ryskän äänensävystä alkoi kuulua positiivisuus järjestelmällisen muodituksen aikana. Haluuko joku nyt ruokaa? Tää antaa ihan kunnolla helaa. Mitä se katosi? Tulkaa niin, nytten. Syökäätä, kun keskitytään. Otatteko tekin ei jumaa, niinku tuo yksytty tulee. Pienet lämmöt tästä nuotiosta vai miten? Ruho, miten se on noin vähän HP:tä, vaikka sä just söit? En mä tiedä. Oho, tohon no. Spavenas nyt harmaa käypi. Ui, se meni pois. Nyt tuolla on tommonen iso. Tää samaani on vitusti pahempi kuin noin muut. Au. Vittu mä... Oi, sori. Mä kuolen ihan just. Te olette toisianne. Niin, nimenomaan. Pitää estää nyt tää ihan helvetin monen kaos. Oh my god, niit vaan tulee. Kannattaa varmaan eka hakata vaan näitä pikkunyyliä ja sitten... Nyylä. Ai. Ei vittu. Mäkin kuolen ihan juuri varmasti. Mistähän mä saisin ruokia? Mulla on ruokaa, mutta mä en anna sitä teille ennen kuin te ootte tavoilla. Mä käyn mykyyttää tuon harmaa. Siis sillä on full HP. Se on kato varmaan... Se on eri. Okei, okay, hei vittu, se lähti leijumaan. Se on ET. Se lähti kuuta kohti. Mitä helvettiä? Kuuta kohti. Paljalla nyrkeen. Okei, ryskä pistää pikku komboa. Juu. Pistää nimittäin köysiä vasten ja juuremaan. Kyllä. Helvetin hyvin sanottu, hei. Nyt jätkät, nyt me nousi moraali, kun pizza kehu minua. Päivä 3 alkoi just nyt. Kyllä, moraali ja aurinko nousi yhtä aikaa. Ruho on kyllä vittu semmonen sisusta ja pistää noita hautoja joka kulmalla. No mitä te itse sisustatte? Täällä leijuu joku puu ilmassa. No minä oon tehnyt vaikka mitään pelle. Tämä meidän pöytä ei enää toimi, koska se on liian paljalla. Niin vittu. Niin? Pitää rakentaa talo. No rakenna. Ja Peetu rakensi. Okei, meikä voi erikoistua tässä niin mehiläisfarmajaksi. Joo, kunhan tekisit jotain ja ruho kanssa. Mä oon kuollut vaikka kuin monta kertaa. Ryssä, kato vie hiiri tohon oven yläpuolelle. Mulla on niin rotaat. Vitu jees. No niin, meillä on omaa kotiin jätkät. Ihanaa, pitää tulla no katsoa niin. Kohta. Onko siellä semmonen home sweet home taulu seinällä? On, mutta Peetu, meillä on yksi tehtävä ennen sitä. Oi vittu! Peetu, ota ase käteen. Täällä meidän kämpässä on yksi pieni ongelma. Mä voisin sanoa aina, kun täällä on pasifisti pizza pelaamassa, niin hoidas.
Niin mä hakkaan tätä seinää. Onks teillä siellä se mehiläispesää siinä meikä? Joo, vähän semmonen ongelma. Rikotaan mehiläisen pesää haaste. Okei. Okay. Meikä tuo vähän tulivoimaa. No jos mä poistan vaan. Joo, pizza vaan ei rikota missään nimessä, vaan pizza siirretään se. Siirretään se muualle. Ei vittu toi ruho. Ei vittu. Ryskä kakkonen tuli, kun mä kävin hakemaan. Se muualle. Pelle. Ruho, täällä olisi tämmönen chesti, niin pitäisikö sun mennä sen sisään? Ruho, pidä tuo vittu haamo muualla se ahistaa. Ja tulkaa muut hoitamaan tämä mehiläispesää. Niin se on. Oikeesti tää loppu tähän, jos te ette tuu auttamaan. Hei, seiso meidän nuotiossa. Joo, Peetu, tuu hakkaa sinä tää. Ryskä kakkonen, nyt lähetään meneen. Älä, ryskä kakkonen on kielletty sana. Tää ei oo kovin realistinen peli, kun tällä ei syttynyt perskarvat tulee tossa nuotiossa. Eiks me saa tätä yhtä hemmeti mehiläispesää rikottua? Pitää kunnioittaa sitä. Ei se voi olla siitä kiinni. Menkää rakentamaan se toinen, missä on se katto paskana se toinen. Ottakaa se workbench. No kun mä just paskun tän materiaalia. Ei jumalauta. Yes. Nyt jätkät, tää ei oo mikään vitsi. Tuhotaan tuo peikko, niin saadaan mielenrauha. Ei vittu, tuo on kyllä vittu isoin vitsi tänä päivänä, että myötu niin. Siis eikö me saa porukalla rikottua sitä peikkoa rikottua? Kyllä. Ihan oikeesti, nyt mennään. No yritetään. Lähteekö tänä maake? Täällä on kanto. Kannon päälle voi mennä mietiskelemään, mä vannon. Nyt meidän pitää tehdä rakenteellisempi homma, eli ruvetaan kokkaamaan niin, että aina on ruokaa ja aina on hyvä meidän. Aina on clubhousessa mehiläispesää. Ja nyt korjataan se toinen talo. Sitä toinen talo pitää korjata. Tää on niin, paska niin, kuin meidän. Mä en tiedä yhtään no niin, kun me ei saada rikki tätä mehiläispesää. Mehiläiset vittu voitti meidät. Lopultakin Peetu oppi rakentamaan oikeasti. Ahaa, sitä pystyy tänään kääntämään. Ja pizzarotta oppi antamaan rakentavaa palautetta. Joo, katohan Peetu, ootsä kattonut missä linjassa tää sun katto tällä puolella on? On ihan oikeassa linjassa. Se on 300 milliä, eli matalalla toi katto nyt, niin tota... Selvä. Nostetaan sitä nyt 30 senttimetriä, eli 300 milliä ylös. Tää pitää varmaan rikkoa. Kyllä, ellet halua tästä ala-arvosta tästä kurssista. Mitä vittu mä kuolin? Katohan nyt mikä rako tuonne, voi jumalauta. Mihin? Peetu. Sä nostit tätä nyt 600 milliä ylöspäin tätä kattoa. Tähän siis jää mitä tää on ihan oikein? Mitä? Ei jumalauta, ryskä tuohon kahtomaan täältä päästä. Se on ilmava, mutta se on katto. Siis legit, jos se nyt toimii se benchi, niin se on ihan sama sitten. Totta. Tää on tämmönen AMK-lopputyötalo. Crafting, workbench. Joo, tee. Se on vittu siinä. Tää on aivan hirveen näköinen. Miksi et laita tämmöstä? Siis joo, tää on oikeesti häpeä kaikille viikingeille vittu. Oh, mä löysin sen peuran. Nyt tää on nätti. Meikä pisi tällaisia... Mitä? Tällaisia biimejä tänne päähän. Wood beam. Tällaisia joo, siis pitkiä. Parruja suomeksi sano. Joo. Vielä vittu yksi HP. Mitä Ruho on One Man School dinneri eteen? No vittu. Mä jahtaan peuraalo yksi HP. Mulla loppuu puut. No mä lähden hakkaan. No niin, nyt vittu. Nyt vittu mä saan se. Osuuko vittu mä sun puuhu? Voi vittu. Mikä täällä rahisee? Tuleeko täällä ilta? Tulee. Ja nyt tehdään tää kämppä valmiiksi, kun tämä ilta tulee. Siihen loppu seikkailu. Ei vittu. Tänne kulmaan Peetu semmonen juttu. Tai parru. Joo. Kuulosti niinku sä olisit vittuilla, mutta en mä usko. En. Mun metsästysretki meni ihan perseelleen vituiksi. Vittu, nää ei kohdannu, nää katoo. Joo, ei ne ihan kohtaa. Aivan täydellinen. Siis kyllähän vittu, ne... Vittu, nehän kohtaa. Joo. Vitun villisijat, saatana. Hui. Hei, ne tuli nyt, Ruhon sä toit ne tänne kämppään. Niin se on harmaa kääpiö. Ne tuli rikkoon meidän kämppää, voi pistäkää sen campfire tähän eteen. Nyt täällä yks makaa, vittu. Mitä helee. Istutaan vaan hetki ihan hiljaa ja mietitään vähän elämänvalintoja. Kyllä. Tääänkin käytettiin 1,5 tuntia elämästämme. Täysin worth. Todella. Myö rakennettiin, Ruho, tää talo, tajuat sä. Tää on paljon isompi kuin näin alkuperäiset. Kyllä tääänkin peikko varmaan pistäis pereiksi 2 sekunnissa. Ei vittu. Pistäköhän ensi kerralla vaikka jotain kiveä tai jotain, pojat. Mutta ihan hyvä muuta. Okei. Okay. Ryskä, saanko lyödä Ruhoa? Ole hyvä. Ai! Mitä tästä opimme? Emme mitään.